Uusi pakkojentorjuntayksikkö 28. Vettikymy 28 toimii täydellisesti. Se on juuri laitettu partioimaan tänne. Mut ilmeisestikään mitään vakoja kun täällä ei oo, niin turhaanhan se täällä periaatteessa partioi. Joo, kyllä sä tiedät. Jees. Joo. Kyllä, kyllä. Odotamme parhaita tuloksia. Jos ei muuta, niin jotain kissoja ja rottia täällä voi olla, että löytyy. Mä oon itse löytänyt tuot pari tuot kellarista. Oli joo. Oli tosi söpöjä ne kissan pennut. Ai tyttärelles? No kyllähän me nyt saadaan sun tyttärelle pari. Kissapetu, joo. Ehkä on hitosin semmosia vaarallisen olosia. Kyllä, et joo. No okei, selvä homma. No, mitä se on se koulutus tänään? Vihdoinkin robotti, mikä toimii. Jes. Смотри! Vitu siistiä ollut viime aikoina. Niin on. Mäkin pääsin nyt tapaamaan mun lapsia. Niin äiti kuoli silloin joskus aikoina sitten. Se oli vähän tyhmä akka muutenkin. Ihan täys kusipää huono. Niin, mutta se on niin ihanaa, kun mä pääsin nyt vihdoin tapaamaan niitä mun kauniita pikkulapsia. Niin. Niillä ei ole ketään muita eläviä sukulaisia niin kuin minä.
Kyllä. Kyllä herra ylijohtaja. Robot toimii loistavasti. Toimii, kyllä. Ei. Ei saa hyppätä ikkunasta. Robot, ei! Ei! Ylijohtaja, ei! Ei Siberiaan! En halua! Ei! Mitä helvettiä täällä taas? Jätkä! Mitä perkeleitä meille. Eikö me ollaan soitettu leikin, että sotaa täällä, niin ollaan hiljaa. Toista yrittää nukkua. Oi saatana! Mitä? Mitä se niillä tapahtuu? Mitä se teet ampuu se troini? Eikö saa? Ja tää on mun vika, tää on mun vika. Mä keskisen ampuu kaikki ja mä oon mahdollisesti jätkät. Oi saatana, oi saatana. Tappakaa se jätkät, tappakaa. Mä oon tosi pahoilla. Eikö näin pitänyt käydä? Eikö näin pitänyt käydä?
That was fun. Guess what? What? We have a new mission. Hey!